eka kestä. Ja ei ollut vielä edes alkanut tuorata. Pää ylös. Käsi ylös. Käsi ylös ja lyhyt ohja. Käsi ylös, ylös, ylös. Oh, liian video. Ei se haittaa. Ei se mitään. Oi. No nyt se on Kallen reippa. Joo. Mua pelottaa. Mua pelottaa. Se tulee niin lujaa tohon Karjalle. Hyvä